My Little Pony, Equestria Girls, Rainbow Rocks. Kitarasoolo. Rainbow Dash, en kyllä ymmärrä, mikset voisi vain soittaa omaa kitaraasi. No nyt ymmärrän. Kävisikö tämä? Ei. Katsas tätä. Ei. Supersiisti. Ei, Pinky. No mitä sitten tahdot? Siinäpä se. Sen pitäisi olla yhtä hyvännäköinen kuin kuuloinenkin. Irti kitarastani, Trixie! Minä koskin ekana Rainbow Dash. Tässä olisi nyt ystävällismielisen kilpailun paikka. Hyvä on! Kumpi meistä soittaa paremmin? Revitellään. Revit tästä. Tuon. Itse asiassa tämä kitara tässä tuntuukin omalta. Suuri ja mahtava Trixie voittaa aina lopulta. Niinköhän vain. 12 000! Tästä saat maksaa, Rainbow Dash! Ei, Höpsö! Jos haluat sen, sinun pitää maksaa se.